Saisinko tuota kakkua? Tässä. Sinun mekkosi on likainen. Voi ei! Marja, Marja! Sinä olet kotiarestia! Se oli vasta ostettu! Voi Marja, Marja. Ei sinun kannata välittää. Mutta isä on varmaan typeri ihminen. Hän suuttui minulle vahingosta. Ei hän pahalla tarkoittanut. Älä ajattele asioista negatiivisesti. Ajattele niin kuin, että kivaa, nyt minä opin pesemään paitani. Tuletko mukaan? Joo, mummo. No niin. Pien on valmista. No, viedäänpäs tämä nyt kuivumaan. Joo, mennään. Mä haluan viedä tämän itse pyykkinarulle. Haluan näyttää, että olen iso tyttö. Selvä on. Minä jään tänne odottamaan. Selvä. Anteeksi siitä aamuista riitaamme. Ei se haittaa. Mummi opetti, että pitää olla elämänmyönteinen ihminen. Mummo, arvo mitä? Jos en olisi koskaan sotkenut paitaani, en olisi koskaan oppinut pesemään sitä. Ja jokaisesta päivästä löytyy jotain hyvää, eikö niin? Juuri näin.